ja tervetuloa tänne Bang Shinein iltapäivähän, alkuiltapäivähän sellaiseen. Ja tässä tosiaan, niin kuin mainittiin, niin meri on aivan tuon rannassa, mutta en jaksa sinne nyt lähteä kävelemähän. Tultiin tähän kulmapaikkaan vähän pikkusen haukkaamahan ja kostuttamahan ikeniä, kun niin rupesi kuivamaan tuossa. Tää on tosiaan tää Bang Shin, niin tää on, voisin sanoa, että lähes täysin niin kuin taimaalaisten viikonlopun viettopaikka. Ja siksi toiseksi tää on aika tällainen iso yliopisto paikka. Täällä on, mä en tiedä kuinka paljon on opiskelijoita yliopistossa, mutta niitä on tuhansia. Täällä on niin kuin tiedekuntia laidasta laitaan. Ja. Mutta näin yhtäkkiä katsoen, niin kyllä tästä tätä biisitouhuakin piisaa. Mutta nyt tosiaan, kun on sunnuntai, niin väki rupeaa pikkuhiljaa täältä lähtemään. Eli mä veikkaan, että huomenna täällä ei tällaista tunkua ole, mitä nyt on. Ja siksi toiseksikin Bangkokissahan on nyt se APEC 22-talousfoorumi, tämän Aasian alueen tärkeä talousfoorumi. Ja siellä sinne on sijoittunut, mä sanoisin, että 80% valtakunnan poliisivoimista. Ja se jatkuu vielä jonkun päivän se APEC siellä. Mutta niin me ollaan täällä vielä huominen päivä. Ja huomisen päivän ohjelmassa on Sanille pienen jääkaapin hankinta sinne opiskelijaboksiin. Koska mä heti havaattiin, että kun San otti laukustansa suklaalevyt, niin ne oli aivan lötkönä siellä, että hyvänen aika, että pojalla ei ole jääkaappia. Että sellainen pieni minibaarityyppinen jääkaappi lienee paikallaan. Eli sellainen pojalle hankitaan huomenna. Ja sitten katsotaan mitä muuta saadaan aikaa, kun meillä on nyt tuo kuski kerran palkattuna tänne, että ajelutetaan sitten ittiämme mihinä tykätään. Mutta nyt mennään kohta pienelle iltapäivän levolle ja sitten illan pimetessä niin meidät tullaan hakemaan ja mennään johonkin tosi hyvähän paikkaan syömään. Elikkä päätän täältä tähän.